Matteuksen evankeliumin 12. luku. Siihen aikaan Jeesus kulki sapaattina viljavainioiden halki ja hänen opetuslapsensa oli nälkä ja he rupesivat katkomaan tähkäpäitä ja syömään. Mutta kun fariseukset sen näkivät, sanoivat he hänelle, katso, sinun opetuslapsesi tekevät mitä ei ole lupaa tehdä sapaattina, niin hän sanoi heille, ettekö ole lukeneet, mitä Daavid teki, kun hänen ja hänen seuralaistensa oli nälkä, kuinka hän meni Jumalan huoneeseen ja kuinka he söivät näkyleivät, joita ei hänen eikä hänen seuralaistensa ollut lupaa syödä, vaan ainoastaan pappien. Tai ettekö ole lukeneet laista, että papit sapaattina pyhäkössä rikkovat sapaatin ja ovat kuitenkin syyttömät. Mutta minä sanon teille tässä on se, joka on pyhäkköä suurempi, mutta jos tietää sitten mitä tämä on laupeutta, minä tahdon enkä uhria, niin te ette tuomitsisi syyttömiä, sillä ihmisen poika on sapaatin Herra. Ja hän lähti sieltä ja tuli heidän synagogaansa ja katso, siellä oli mies, jonka käsi oli kuivettunut, niin he kysyivät häneltä sanoen, onko luvallista sapaattina parantaa. Voidaksensa nostaa syytteen häntä vastaan, niin hän sanoi heille, kuka teistä on se mies, joka ei, jos hänen ainoa lampansa putoaa sapaattina kuoppaan, tartu siihen ja nosta sitä ylös. Kuinka paljon suurempi arvoinen onkaan ihminen kuin lammas, sen tähden on lupaa tehdä sapaattina hyvää. Sitten hän sanoi miehelle, ojenna käteesi, ja hän ojensi. Ja se tuli entiselleen terveeksi, niin kuin toinenkin, niin fariseukset lähtivät ulos ja pitivät neuvoa häntä vastaan surmataksensa hänet, mutta kun Jeesus huomasi sen, väistyi hän sieltä pois ja monet seurasivat häntä ja hän paransi heidät kaikki. Ja hän varoitti vakavasti heitä saattamasta häntä julki, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esaian kautta, joka sanoo, katso minun palvelijani, jonka minä olen valinnut, minun rakkaani, johon minun sieluni on mielistynyt. Minä panen henkeni häneen ja hän on saattava oikeuden sanomaan pakanoille. Ei hän riitele eikä huuda, ei hänen ääntänsä kuule kukaan kaduilla. Särjettyä ruokoa hän ei muserra ja suutsevasta kynttilän sydäntä hän ei sammota, kunnes hän saattaa oikeuden voittoon ja hänen nimensä pakanat panevat toivonsa. Silloin tuotiin hänen tykönsä riivattu mies, joka oli sokea ja mykkä, ja hän paransi hänet niin, että mykkä puhui ja näki, ja kaikki kansa hämmästyi ja sanoi, eikö tämä ole Daavidin poika, mutta kun fariseukset sen kuulivat, sanoivat he, tämä ei aja riivaajia ulos kenenkään muu kuin Beelzebulin riivaajan päämiehen voimalla, mutta hän tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, joutuu autioksi, eikä mikään kaupunki tai talo, joka riitautuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Jos nyt saatana ajaa ulos saatanan, niin hän on riitautunut itsensä kanssa, kuinka siis hänen valtakuntansa pysyy pystyssä, jos minä Beelzebulin voimalla ajan ulos riivaajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos, niinpä he tulevat olemaan teidän tuomarinne, mutta jos minä Jumalan hengen voimalla ajan ulos riivaajia, niin on Jumalan valtakunta tullut teidän tyköönne, taikka kuinka voi kukaan tunkeutua väkevän taloon ja ryöstää hänen tavaroitansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää, vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa. Joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan, ja joka ei
minun kanssani kokoa se hajottaa. Sen tähden minä sanon teille, jokainen synti ja pilkka annetaan ihmisille anteeksi, mutta hengen pilkkaamista ei anteeksi anneta. Ja jos joku sanoo sanan ihmisen poikaa vastaan, niin hänelle annetaan anteeksi, mutta jos joku sanoo jotakin pyhää henkeä vastaan, niin hänelle ei anteeksi anneta, ei tässä maailmassa eikä tulevassa. Joko tehkää puu hyväksi ja sen hedelmä hyväksi, tahi tehkää puu huonoksi ja sen hedelmä huonoksi, sillä hedelmästä puu tunnetaan. Te kyykärmät, te sikiöt, kuinka te saattaa sitä hyvää puhua, kun itse olette pahoja, sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Hyvä ihminen tuo hyvää runsaudesta esille hyvää ja paha ihminen tuo pahan runsaudesta esille pahaa, mutta minä sanon teille, jokaisesta turhasta sanasta, minkä ihmiset puhuvat, pitää heidän tekemän tili tuomiopäivänä, sillä sanostasi sinut julistetaan vain hurskaaksi ja sanostasi sinut tuomitaan syylliseksi. Silloin muutamat kirjan oppineista ja fariseuksista vastasivat hänelle sanoen, opettaja, me tahdomme nähdä sinulta merkin, mutta hän vastasi heille ja sanoi, tämä paha ja avion rikkoja sukupolvi tavoittelee merkkiä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin profeetta Joonaan merkki. Sillä niin kuin Joonas oli meriperän vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin on myös ihmisen poika oleva maan povassa 3 päivää ja 3 yötä. Niiniven miehet nousevat tuomiolle yhdessä tämän sukupolven kanssa ja he tulevat sille tuomioksi, sillä he tekevät parannuksen Joonan saarnan vaikutuksesta ja katsottaessaan enempi kuin Joonas. Etelän kuningatar on herääjävä tuomiolle tämän sukupolven kanssa ja tuleva sille tuomioksi. Hän tuli maan ääristä kuulemaan Salomon viisautta ja katsottaessaan enempi kuin Salomo. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja, etsii lepoja eikä löydä, silloin se sanoo, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin, ja kun se tulee, tapaa se huoneen tyhjänä ja lakaistuna ja kaunistettuna, silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä pahempaa kuin se itse, ja he tulevat sisään ja asuvat siellä, ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset, niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Hänen vielä puhuessaan kansalle katso hänen äitinsä ja veljensä seisovat ulkona ja tahtoo häntä puhutella. Niin joku sanoi hänelle, katso sinun äitisi ja veljesi seisovat ulkona ja tahtovat sinua puhutella. Mutta hän vastasi ja sanoi sille, jokaisen hänelle ilmoitti, kuka on minun äitini ja ketkä ovat minun veljeni. Ja hän ojensi kätensä opetuslastensa puoleen ja sanoi, katso minun äitini ja veljeni, sillä jokainen, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon, on minun veljeni ja sisareni ja äiti.